Arttu kävi Timon kanssa hulluilta päiviltä ne ostamassa. Hei tonne! Oho! Lauri Rakkautta. Anna mennä vaan. Heitä. Nyt tulee 50 pinnaa. Voi. Nyt on Tuulan vuoro. Onko se siellä nurmikolla vielä? Tuo urheilurankku. Minä saan. Ei annapa tädille. Tädin vuoro. Lapsien pitää olla Mitä sä haluat? tasa-arvoisa. Ei, et koske niihin. Anna olla. Säätäjä. Hei! Keräpäs kaikki. No niin Arttu, annapa palaa. No niin. Mulla on Arttu hyvä tunne tästä. Oh. Voi olla, että mun tunne vähän karisee. Mut mulla on täys luotto. Kyllä se mun luotto suhun nyt vähän karisee. Hei, heitä tuonne toppeihin päin. Just noin.